tähän kiinni, joo, sitten. Ja. Sieltä kysyttiin, kun oot ihan okei, tai jotain mä muistan, niin sit mä olin vaan se. Mun Mikki! Kuka vieras? Mutta ei sit tullu mitään. Nyt lasketaan. No en mä sit puhu. Nyt lasketti äänet. Nyt lasketti äänet. Okei, babies. Okei. Sen mä muistan, silloin jäi. Eikö me voida pitää kädestä kiinni? Mä putsan se kättä mun käy. Mä pitää kädestä kiinni. Mäkin on pitänyt vaan. Mäkin on pitänyt. Hei! Häätöäänestys on päättynyt ja äänet on laskettu. 12. Big Brother-talosta häädetään. Oh my god. Sami. Mitä vittua? Sinulla on minuutti aikaa poistua talosta. Mitä vittua? Ei. No niin, mutta mä saan vaikka korun. No älä vaan se vittikin. No nähdään kahden viikon päästä oikeesti. Ei vittu. Nähdään kahden viikon päästä oikeesti. Ei mitään hätää. Ei oo aivan mitään hätää. Tulkaa vaan tää ryhmähali kaikki. Ryhmähali. Ja vielä lopulle se korona vielä pakko. Ja lopulle. Sami, muistasi. Ihan mieletä. Joo. Sami on siinä. Ei mitään. Asu ala oikeesti. Niin tänne. Kymmen. Sami! Sami! Takki! 8. 7. No niin hei, ton oikeesti vittu. Miten mä oikeesti helvetin hauskaa? Leville mennään! Jaa. Moikkaa, te oot tosi tärkeä. Se te ootte mulle taas kaikkia. Ikinä uskonut. Hyvä. On. Hyvä vastaan. Ne tykkää siitä todella.